Tässä on selkeä ja varma isoharjuksen alue. Lähdetään heittämään pintaperhoa keskellä kirkasta päivää. Kello on jonkun 2. Mulla on tossa ykkösperhona stimulaattori. Kakkosena pieni kodratkätti sivutapsissa. Tässä on se paras kohta. Virta hidastuu tälle alueelle. Tulee tuolta koskena ja tämmönen liuku. Sieltä. Oli tuo stimulaattori upoon. Oli just lähdössä uuteen heittoon, niin silloin iski. Ei anna periksi mille. Ja niin kuin yleensä, niin väkäsettömät irtoo saman tien haavissa, kun kala pomppii itsensä irti. Komea 40-senttinen harjus oisko. Hei hei. Arvasinkin, että tuo stimulaattori on vähän isomman harjuksen pinturi, ettei siihen ne ihan pienimmät iske. Sieltä. Ensimmäinen heitto tuo äskeisen harjuksen jälki. Tämä ei ole haavikokoa, päästetään tähän. Otetaan haaviin, näyttää olevan aika syvällä, niin helpompi irrottaa. Helposti lähti. Tässä on todella iso pyöre, niin tää on huippupaikka ainakin tuo koske ja tää pyörteen reunat. Tässä on vaan omat haastensa. Saadaan lentämään pinturi silleen nätisti tonne, kun on aika paljon kasvillisuutta tuossa selän takana. Sieltä. Ei ole vieläkään ihan sitä koko luokkaa, mitä mä tästä ootan. Pikkunen harjus. Heittelin tämä alue aika hyvin pintaperholla läpi ja nyt vielä koluan tätä nymfin parilla larvalla ja jänönymfillä. Koko pieneni kun vaihto nymfivehkeen. Mutta kyllä mä oon näillä saa isoja. Se on monet kerrat todettu. Joka perho on tullut yksi. Tää on isompi. Tuntee heti.
Ei se ole. Eihän se ollut. Oho. Tää on sit parempi. Olin lähdössä uuteen heittoon. Siellä olikin harjus. Vähän parempi, mutta ei silti mikään mainittava. Näitä on kyllä tässä todella paljon. Tää varmaan alkaa heittää taas pikku streameriä. Jäis noin pienimmät taas pois. Nyt on oltava parempi. Ei halua tulla pintaan. Ei se mikään jätti on, mutta hyvä harjus. Aurinko paistaa niin silmille, ettei enää haavi. Tää on kyllä aivan uskomattoman virkeitä kaloja. Uskomattomia voimanlähteitä. Täällä pohjoisessa onneksi vesi on aika kylmää vielä, niin kalat kestää vähän pidempiäkin väsytyksi. Ei oo pikkunen. Ei. Komeasti haki pinnalta. No ei tää nyt kovin kummonen oo. Se ei ollut kiva ääni. Tää yrittää heittää tota puolta, kun mä oon tän reuna heittänyt sen verran tarkkaan tänään. Monesti siellä joku kävikin tökkäsemässä. Voi olla. Ken tietää vielä.
On se ruokakala. Tää on komea harjus. Oho. Tämähän on pirtee kala. Ei sitten millä. Nyt myöhäis illan vai sanotaanko jopa jo, että yön pintaperhostelua. Tässä on niin herkullinen harjuspaikka, että mä voin vannoa, että ei vaadi kovin montaa heittoa, niin mulla on harjus siiman päässä. Pikkuhari näköjään sitten ekalla karkas. Oho. Kiristin tätä. Kela oli löystynyt. Silloin iski. Eikä muuten mikään pienimmästä päästä oleva purje-evä. Tämä taitaa olla suolakala. On sen verran imaassu. Kauheita kivien koloja täällä. Saa olla varovainen kahla tässä.